on taas se aika vuodesta, kun aamulla herätessä ei valosta ole vielä tietoakaan. Mutta on vaan silti ylös ampastava hetekan lämpöisestä sylistä ja annettava purukalustolle evästys. Kiitos tästä kuuluu ei vain kaksosille, vaan myös kalastusnimiselle mielentilalle. Tänään on aika viedä talviverkot. Olen ensimmäistä kertaa tällä järvelläni. Niin saa nähdä, päästäänkö ottipaikoille. Uskoisin ainakin tietäväni, missä kalat luuraavat. Mutta täytyy edetä varoen. Hanki on päällä ja jäätä just sen verran, että eteenpäin pääsee. Saa nähdä. Hanki on vähän notkollaan tässä. Näkyy olevan joku alkutalve uve. Eli uven avanto. Mutta ihan hyvin on jäätynyt. Katsotaan syvyys. Koeavannon teko. Sinne suuntaan se verkko sitten lähtee. Siinä olisi varmaan päätyreikä sitten ja muuta kuin uittoa. Mulla on täällä mukana jääsaha, ahkio, kaira, uittokeppi, uittonarua, verkot ja tää naru on samalla narua, joka on uppoavaa ja siihen kiinnittyy verkko sitten, kun on saatu verkko uitettua. Se siinä pysyy. Sitten tähdätään tonne siniseen Lapiin. Siellä se on. Lapio liikkuu.
Ei muuta kuin seuraavalle avannolle. Ketti suoraan tuohon keskelle reikää. Ja lappi jo seuraavalle. Lämmintä puuhaa. Vesi tuntuu ihan kuumalta. Vaikeeta kuin ison siian saaminen avantoon pystysuoraan. Tässä vaan saa käyttää voimaa enemmän. Se on sentään hyvä. Kaksi erilaista narua, niin kannattaa olla aina tarkkana, että pitääkö se olla, mutta tuntuu pitävän. Ei muuta kuin pääavainnolle takaisin. Ei muuta kuin verkkoa vessaan. Tää verkko on nyt tosiaan menossa luoteeseen tosta takana näkyvästä saaresta. Sellaista 10 metrin syvännettä kohti. Kohta on laitettu. Tätä verkkoa koetaan sitten tuolta toisesta reiästä, kun se on syvemmällä. Heippa! Verkkokalastukseen vaaditaan valtion kalastuksenhoitomaksun suorittaminen sekä paikallisen osuuskunnan lupa. Valtion lupa voi löytää osoitteesta kalastusluvat.kalanpaikka.net. Ja oma osuuskunnan lupa voi löytää osoitteesta kalakortti.com. Täällä on nämä minun luvat.
tänään lykkäs kunnon pyry. Toinen verkko jäi tänään laittamatta, mutta se jää seuraavaan kertaan. Mutta nyt ei muuta kuin kotia kohti.